No niin, ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Se on Jaapuppa tässä nyt NRin finaaleihin. Washington Capitals vastaan Dallas Stars. Capitals muuten melko justiinsa just se pääsy playereihin 41-30 ja 11 rekordilla. Mutta hienosti on taistellut tänne asti. Nyt sitten kauan huipunnosta kohe. Muistutus tähän väliin, jos sä eikö tänne kanavalle katsele tätä videota kerta toisen jälkeen, mutta et ole tilannut kanavaa, niin tee se nyt ihmeessä. Se on ilmasta ja se on helppoa. Siitä vielä ilmoitukset päälle, niin ei tarvitse erikseen edes kirjoitella mitään Jaapuppaa, vaan sulle tulee sitten puhelimeen ilmoitukset, että uusi video on julkaistu. Ja muistakaa kommentoida ja tykätä videosta, pystytte vaikuttaa, mitä me tehdään jatkossa. Tässä olisi varmaan kohta ehkä joukkueen vaihos tulossa eessä, kolmas kausi pelkästään käyntiin. Lähdetään ensimmäiseen otteluun. Meillä on tosiaan Patelainen loppukausi sivussa, johtaa edelleen meidän pistepörssiä. Meillähän nyt ei montaa ottelua tietenkään olekaan, koska sviivattiin sitä ne pari ensimmäistä kierrosta, vasta toi viimeisin meni sitten Game 7, eli 15 matsia tähän mennessä alla. Sekin on samoissa pisteissä Laineen kanssa ja Vranaa myös siellä. Mennään tonne koko liigan kattoon. Mark Stone johtaa pistepörssiä täältä. Sitten on Capitalsin miehet Ossi, Ovechkin, niin Nick Suzukilla, mutta aika nöyrä 1-14. Pakko vielä kurkata maalivahtien tilasta tähän väliin. Piece of 12 voittoa, hirmuinen torjuntaprosentti, pari nolla peliäkin vielä. Kaiken lisäksi Samsonov ei ihan sammaan pääse. Sitten pyörätettä finaalisarja käyntiin meidän kotiottelulla. Totta kai lähetään ensimmäisen eräkkeen 0-0. Toisen erän jälkeen johdetaan Delandren maalilla 1-0 ja 2-0 voitetaan. Jason Robertson iskee vielä loppulukemat tuota P-pisteen kaarelta. Näin ollen päästään johtoasemaan. Sarjassa säilytetään kotietu. Meillähän näköjään Texas Starsikin on finaaleissa täällä AHL:ssä ja johtaa siellä sarjaa 2-0. Mahtava juttu. Meillä on nyt aika dominoiva tämä meidän orkesteri kokonaisuudessaan. Toinen osattelu 0-0, taas ensimmäinen erä 2-0 menee. Toinen erä Kuokkanen, Faksa, maalintekijät. Ja kolmanteen 3-0 ja Vrana iskee loppulukemat tyhjii. 2-0 pelillä on Bishop aloittanut nyt sitten finaalisarjan ja se on aika nöyrä. L'Esperance loukkaantuu. Pystytäänkö me tekemään näitä samoja juttuja, mitä Tampa Bay tekee oikeassa elämässä, että ne nostelee sitten loukkaantumisen tilalta noita loukkaantuneita äijiä kokoonpanoa. Eli pystytäänkö me nostamaan AHL:stä äijiä ihan ketään vaan? Onko palkka katsoa enää käytössä näissä playereissa? Sehän se leviää ihan kohta, olisiko täällä meille Tate Thompsoni. Kyllä. Nyt me sitten tietenkin periaatteessa murhattiin tuo meidän AHL-joukko, kun me nostetaan Tate Thompsoni pelaa NRin viimeiset pelit. Nostaa se tuohon kolmoseen, pistää Slavkovski pelaa nelosen Kivirannan ja Faksan kanssa. Pitää vähän seurata, miten täällä AHL:ssäkin menee nyt sitten noin jatko. Game 3, Dallas Washington, nyt siirrytään sitten pääkaupunkiin. Ja 3-2, nyt avaa sitten Capitalskin maalihanat, Ovechkin, Carson tekee maalit tähän. Ensimmäisen erään meidän sitten Falk, Hertel ja Seguin, pari YV-kaappiakin päästään lyömään. 4-2, Delandrea ja kolmanteen erään 5-3, Ossi, Seguin. Maalin tekijät ja onhan tämä nyt aika jäätävää tämä meidän joukkue. Ihan oikein, me ollaan finaalisarjassa 3-0 johdolla. Lähdetään vieraisiin tappamaan tämä sarja. Hypätään totta kai peliin mukaan. Ollaan Capital One Arenalla Washingtonissa. Yleisö on totta kai täysin punaiseen pukeutuneena. Ja nyt on sitten sarja vaikein peli. Capitals tietää, että tämä on veitsikurkulla. Ja on muuten sitten iso veitsi, nimittäin sen verran hyvä on tämä meidän Dallasin joukkue, kun ensimmäinen aloitus lähtee siitä. Tulee Manta, ja on Capitalsilla 2-1, Gusev nousee taustalta, ja Bishop joutuu ensimmäistä kertaa torjuntatöihin tässä ottelussa. Ei pääse etenemään oikein keskeluota Agelin. Hathaway ampuu, hyvää torjunta Bishopilta jälleen. Ja purkaa tämän tilanteen, näin jo ensimmäinen erä 0-0, 6-2 laukaksi Dallasin. Ehkä hienoissa, laukaisten määrässä ainakin hienoissa komennossa mennään, mutta jää kuitenkin kentälle, vaikka varmasti vähän tähtiä näkee tuon taklaksen jälkeen Ovechkin. Ovechkin on kysynyt takaa tolopolle Bäckströmille. Tulee Nick Petan hyökkäiselulle Heiskanen vastassa. Petan pelaa maali eteen Ovechkinille, joka ei onnistu kuitenkaan tuikkaamaan kiekkoa. Tässä tilanteessa reppuu Kuokkan. Ai Kuokkasella viime hetkellä karkaa kiekko. Nick Petan on maali eessä, mutta laukoo ohi. Ovechkin ja Petan uudestaan tolppaa jälleen ja Ovechkin sutaisee kiekko tyhjästä maalista ohi. Jakaa Guseville ja nyt tulee sitten taas Capitals Eller maali eessä. Ja Eller uudestaan unohtaa laukua siinä. Ja mitä tapahtuu nyt Falkilta, loistavaa blokki siihen. Kuokkanen oikealta lajata alueelle sisään. Ja Kuokkanen ampuu ja se on Samsonville jälleen marja. Delandrea, oi. Delandrea pääseekö nousee se maali eteen, pääsee. Pikkusen pomppii kiekko Samsonoviltakin. Jetson. Ja nyt tulee sitten jäähy. Dallas pääsee ylivoimalle.
tuottaa viiva. Herttel löytää itse ja oi sekin on hiipimässä siihen maalinkulmalle ja nyt ottaa Vranaa sitten aivan yhtä typerän jäähyn, kun ottaa Tom Wilsonkin. Kusensson voittaa aloituksen, Ossi löytyy maalinkulmalta, Ossi edelle. Nyt loistavasti Hintsi pelaa mailla Pekiko Herttelille, heittää ristikulmaa. Sprong, siellä on Kuokkanen, Sprongin kipus ei ole, mutta hyvää taklauskuokselta suoraan selkään tulee. Ehkä vähän Robertson löytyy P-pisteen kaarten välistä, mutta nyt kyllä venyy sitten, nousee vielä hyökkäysalueelle, ei tajia päästä laukomaan. Suter varmistaa tämä, että nyt tässä on toinen erä, 0-0 edelleen mennään. Taas jännittävissä asetelmissa päästään sitten tuohon viimeiseen erään. Laukaisten 14-9. Washington vähän herää tähän toiseen erään. Laukaisten muodossa oli hyviä pyörityksiäkin. Mutta ehkä sitten taas saatiin vähän juonesta kiinni, niin jännä nähdä nyt, mikä on viimeinen vastaus Capitalsilta. Wäckström! Ai, se kiinni ottaa tyhmän jäähy. Heiskan, nyt harhauttaa Heiskan! Heiskanen nousee, mutta Samsonilta hyvää patjatorunta. Nopeasti toiseen laittaa Slavkouskille. Oi, Slavkousi ottaa, ei päästä irti kiekosta, se on Wilson! Ja loistavaa torjunta, kyllä nyt tulee sitten Bishopilta. Jaha. Mitäs nyt tapahtuu? Wilson, Sear! Ja Bishop kestää edelleen, Bishop pistää nopeasti kiekko myös peliin. Wilson! Oi, Petaan! Sear ja Bishop kestää! Ovechkin, Petaan! Ja nyt on hirmuinen pyöritys! Hirveä pyöritys, nyt on Bishopilla pakko sulkea 4 sekuntia, jää vielä Washingtonin ylivoimajelle. Folk! Ja Suter ampuu! Sen näkee kuitenkin Samson on hyvin sen kiekon. Yllättävää syöttääkin siinä Tate Thompson edelleen kiekossa. Thompson! Ja laikakynällä haastaa Thompson. Itseluottamusta uhkuu. Hyvä AHL-kauden varmaan pelannut mies. Thompson! Pienestä kulmasta ampuu suoraan. Suoraan Samson voi syliin. Saa pelattaa 6-6. Vielä muutama sekunti aikaa 6. Ei pääse laukomaan. Jatkot kutsuu. 0-0 tilanteessa. Mieletön trilleri tällä hetkellä menossa. Laukaukset 21-16 meille. Confer. Ja sekin ampuu nyt sinne irtokiekolle ihan sieltä. Sieltä Thomas Hertel ratkaisee tämä finaalisarja. Se on taas räkäinen maali. Se on taas hyvin räkäinen maali, mihin tämä sarja ratkeaa. Dallas suoraan 4. Stanley Cup mestariksi, Stanley Cup voittajaksi. Miten se nyt ikinä sanotaankaan. Ja bileet on valmiina alkamaan. Bishop pelasi huikean peli. Washington Capitals pelaajat totta kai älyttömän pettyneitä. Vaikea kausi, uskomattomat playoffit, mutta sitten tulee ylivoimainen Dallas vastaan, eikä Capitals pysty sitten oikein antaa sitä vastusta muuta kuin tässä viimeisimmässä pelissä, mikä sitten menee jatkoille. Lopulta kuitenkin 4 otteluun Capitalsin tehdyt maalit, oliko 2 maalia. Siinä 3 kertaa Bishop pitää nolla, että kyllä nyt Bishop nollas aika täysin sitten Capitalsia varmasti on myös penipoika, aika mahdollinen Conn Smythe-voittaja. Uskomattomat playoffit ennen kuin finaalisarja alkoi, torjuntaprosentti oli 94. Ja nyt se on myös varmasti isompi, onko jopa ehkä historian kirjoissa oleva torjuntaprosentti. Ja Dallasille toinen mestaruus putkee. Ja sieltä kyllä Ben Bishop luistelee sinne punaiselle matolle. Pystyy vaan. Näyttää, että 2 voittoa. Aika erikoista, kyllähän niitä useampi oli. Ja Bishop tosiaan aivan ansaitusti voittaa tämän Conn Smythen tänä vuonna. En muista, oliko viime vuonna sama homma. Mutta mies on parhaimmillaan silloin, kun kovat pelit alkaa. Ja sieltä Tyler sekin luistelee hakemaan pokaali. Gary Bettman jälleen erinäköinen mitä ehkä oikeasti on. Ja sekin jo miettii, että voisi päästä josta kannusta irti. Nyt se pitää saa ilman ja sieltä se myös nousee. Myös Washingtonin yleisö on jäänyt kunnioittamaan tätä tapahtumaa. Ja Heiskanen suoraan läpi punaisen maton. Härski jätkä, mutta pystyy vaan. On sen verran samettista tuo luistelu, että mies pystyy kyllä ihan mihin vaan. Älkääköhän Ben Bishop olla, mutta aika lähellä Hall of Famea. Nyt on saanut pari aika hienoa päätöstä kaudelle. Ottingerin jakeekin pääsee siellä pytyyn kanssa sitten toilailemaan omansa kotikylässään. Saa nähdä, kuka on ensi kaudella ykkösveskaarena. Sieltä spekulointi alkaa sitten varmasti tuossa kesäkaudella. Joko Ben Bishop on liian vanha. Ei se mitään, pudotuspelit on pelattu. Laval Rockets ja Dallas Stars on molempien näiden jenkkipääsarjojen mestarit. Käydään kurkkaan palakinnot, ne on varmaan jo toivottavasti jaettu. Stanley Cup toista kertaa putken Dallas Starsille. Presidentsi oli Carolina hommia, sillä mä ajattelin, että Carolina varmasti tulee olemaan äärimmäisen kova. Mutta putos sitten kuitenkin Columbukselle ensimmäisellä kierroksella jo. Ja sitten lähdetään katsoa yksittäiset palakinnot, eli pistepörssin voittaja Connor McDavid. Hartti meni Aholle.
mahtavaa. Sitten paras puolustaja, eli Norris-palkinto, se on Ryan Ellisin hommia se. Sitten Lady Pingi Bäckströmille, Calderi, Raymond, Konsmaitti, Bishop, Vesina menee Demkolle ihan ansaitusti. Demkolle menee myös tämä toinen palkinto täältä. Sisukkuuspalkinto menee Edlerille, Jack Adams Award, Kaamen paras valmentaja, Fran Joyce, Ottavan koutsi. Selke, Jonathan Toews on muuten hieno homma, että Toews on siirtyy vielä Pittsburghin kesken kauan, jos joku vielä muistaa, mutta että ennättävillä vanhoilla päivillä onnistuu Toews voittaa tämmösen palkinnon. NHL on paras pelaaja, Sebastian Aho, ja paras maalintekijä Alex Ovechkin, eli palkinnit jäi Dallasilta periaatteessa saamatta, mutta ei se mitään. Detroitti pääsee varmaan ensimmäisenä, ai, Nashville putuu tuosta ykköspaikalta kakkoseksi, ja Detroitti nousee aika kovasti tuolta. Mutta ihan noin menee aika silleen, miten ajattelikin. Näitä eläkkeelle jääneet pelaajat, tämä kiinnostaa aina, onko meidän joukkoja. Patrick Marleau, heidän ura varmasti tulee olemaan sitten tuolla Hockey Hall of Famessa, samoin kuin Jesus Petsa. Kori Perrestä en tiedä sen verran ottaa äijää, että en tiedä siitä sitten. Jesus Petsa siirtyy Montrealin päävalmentajaksi. Mä lähden simuloimaan suoraan valintaan 32. Katsotaanko täällä yhtään gemiä. On yksi jalokivi. 81. Täytyypä käydä ihan muuten katsomassa, että onko meillä tuo melkein tuo kemiä pitää varata nyttei. Hei, mitä jos etsitään kauppa? Katsotaanpa ihan huviksi, että onko kukka valmis tarjoamaan se kiinni sitä jotain. Ei oo, se on niin kallista, ymmärretään tuo. Entä Suterista? No draft pikkejä. Vaihdetaan. Pistetään Suteri lihoiksi. Otetaan sieltä pari varasta lisää, otetaan se kemiä sieltä. Kototaan tästä nyt nopeasti nämä meidän mielenkiintoisimmat nimet täältä. Lindi, pelirakentaja, 20 minuuttia jääaikaa. Ei ole oikein hirveän hyvin onnistunut tuolla. Otetaan tuosta Slanli. Läkkääkään nyt ruveko haukkumaan sillä mitään. Sitten simuloijan valintaa. Se on täällä. Katsotaanpa, onko se meidän gemi täällä vielä. Ei ole mitään hirveätä tehoja tehnyt, mutta otetaan se tässä välissä, niin se ei varmasti kerkiä mennä. Sitten katsotaan täältä Ludvikki. Oh, Ludvikkihan on tehnyt ihan muutaman pistenkin jopa. Noin pienellä peliajallakin. Otetaan se Ruotsissa pelaava äijä. Se oli ihan... Oliko se tää Ludvikki? Joo. Otetaan tää. Siinä on Palpvini pistänyt semmoset teot pöytä, että otetaan Palpvin. Veskarismi. Oh, tää on pelannut yllättävän paljon. Otetaanpa Carter Ramsey sieltä. Harvoin tulee nimittäin noita maalivahtia valittua hirviästi. Tääkin on pelannut aika hyvin. Otetaanpa Esteban Calverttikin samalla tulilla joukkueeseen. Vieläkö meillä on meillä vielä tällä valintoja? Nyt voi jää sitten ihan varmaan suoraan etsiä vaan tällä tavalla. Toki on pelannut paljon, mutta sillä on vähän huonompi torjuntaprosentti. Sitten otetaan tosta Fedorukki. Jos sitä nyt joskus tulisi vaikka jotakin. Vieläkö meillä on valintoja? Voi hyvänen aikaa. Näitähän on paljon. Vielä Olofsson otettavissa. Otetaan Akerström. Monta maalivahtia valittiin tässä varaustilaisuudessa. Ei se haittaa. Otettiin ne olla jämää kierroksella vielä. Sitten jatkosopimusvaiheeseen. Hintsirollalla päättyy soppari. Se varmaan haluaa aika kovaa sopimusta. 6,4 miljoonaa. Paljonko meillä on? Palkattu 18 miljoonaa. Eli paljonko Bishop haluaa tuon viimeisemmän kauppaan? Okei, Bishop on valmis puottamaan. Okei, lähdetkö nää vielä pienemmälle lapulla? Kiviranta on erittäin hyvä tuonne neloseen. Koitetaan sieltäkin vähän yhtä pienempää sopimusta. Sieltä Delandrea. Paljonko Delandrea haluaa? 1,75. Tarvitaan tämä RFAP-soppari Delandrealle. Paljonkohan Kuokkanen haluaa? Kuokkanen 3,5. Pistetäänpä Kuokkallekin tuo RFAP. Ja Hintsille on pakko tarjota. Hintsille tuo joukkueen sielu. Pistetään tähän Hintsille. Hintsi yrittää vielä siltaa saa, herranjumala. Sitten 6205 vuotta Hintsille. Sitten oikeastaan Gleasoni, RFAP, Masserini, RFAP. Tate Thompsoni, RFAP, Ryan Tufte, RFAP. Lesperance. Kolmeksi vuoksi katsotaan, jos Lesperance tulisi vielä. Carder. Carderkin pari vuotta. Sitten mennään päivä eteenpäin, katsotaan kuka tulee, kuka ei tuu. Kiviranta haluaa jäädä. Bishop haluaa jää. Hyvä, saatiin Bishopille vähän nyhyttyä tuota sopimusta. Lesperance jää. Hintz haluaa rahaa. Gardner jää. Sitten nämä junnut. Joo. Ensi auto kyllä se Hintzille täytyy varmaan sitten lyödä ihan oikea lappukouraa. Lähetään sitten pitkällä sopparilla 5 miljoonaa ja 5 vuotta ja 6,8 olisiko siinä. Noin, Hintzin rollekin jää. Tähän pistetään nyt kausipakettiin ja kerätään miettiä vähän tuon Kuokkasen tilannetta. Kiitos, kun olit mukana. Muista kommentoida ja tykätä.
tilata. Ja me nähdään ensi videossa. Se on mun osalta. Kiitos ja moi!